Nauhapuikkokala. Puikkokalojen Mastakembelidae heimoon kuuluva nauhapuikkokala on sukulaistensa tavoin pitkänomainen, ulkoisesti ankeriasta muistuttava laji. Puikkokalalajeja on eri lähteiden mukaan yli tai alle 80. Osa lajeista kasvaa hyvinkin pitkiksi, jopa metrisiksi. Nauhapuikkokalalle pituutta kertyy tyypillisesti noin 20 senttiä. Alkujaan nauhapuikkokala on lähtöisin Etelä- ja Kaakkois-Aasiasta. Esimerkiksi Kambodža, Indonesia, Malesia, Myanmar ja Thaimaa kuuluvat lajin kotiseutuihin. Laji elää erikokoisissa puroissa ja joissa, tulva-alueilla ja muissa samankaltaisissa makeissa vesissä. Akvaariota valitessa on pohjanpinta-ala korkeutta tärkeämpää. Leveyttä altaalla saisi olla vähintään 90 senttiä. Laji piilottelee päiväsaikaan erilaisten somisteiden seassa, joten juurakoita, putkia, luolia ja muita vastaavia laitetaan sen saataville runsaasti. Laji myös kaivautuu pohjamateriaaliin, joten pohjalle valitaan hienojakoista hiekkaa tai muuta pehmeää materiaalia. Valaistuksen ei tarvitse olla kovin kirkas. Valoa onkin hyvä hajauttaa kelluvien kasvien avulla. Koska laji aktivoituu liikkumaan illansuussa, on kiva idea lisätä altaaseen kuutamovalaistus, joita myydään myös akvaariolinnassa. Kuutamovalaistuksen voi ajastaa syttymään juuri ennen kuin päävalot sammuvat. Tällöin kalan touhuja pääsee hienosti seurailemaan. Varmista, että akvaarion kansilasit ovat paikallaan ja kulmiin jäävien aukkojenkin päällä on verkkoa. Nämä kaverit ovat karkailun asiantuntijoita. Nauhapuikkokala viihtyy viiden tai useamman kalan ryhmässä. Luonteeltaan se ei ole aggressiivinen, mutta tilaisuuden tullen se syö suuhunsa mahtuvat pikkukalat oikein mielellään. Tästä syystä sen allaskavereiksi onkin hyvä valita ainakin 5 senttiä pitkiksi kasvavia lajeja, kuten kookkaampia rasporoita, isoja rihmakaloja, tonkijoita, nuoliaisia tai plekoja. Veden tulee olla puhdasta, pehmeää ja lämpötilataan 24 ja 27 välillä. pH 6-7,5. Akvaarioon on hyvä lisätä katappan eli Intian mantelipuun lehtiä tai käyttää muita veden pehmennykseen tarkoitettuja tuotteita. Nauhapuikkokalan ravinto koostuu pienistä selkärangattomista, kuten surviaisesta, mysiksestä, torvimadoista ja muista vastaavista. Lisäksi voit tarjota pohjatabletteja, rakeita ja isoja hiutaleitakin. Sukupuolien tunnistus on vaikeaa, ellei mahdotonta. Selkein ero lienee se, että naaraat voivat olla koirata paksumpia. Lajin lisääntymisestä kotialtaassa tiedetään vain vähän. Ryhmässä pidettynä ne saattavat kutea, mutta ei ole dokumentoitu mikä kudun laukaisee. Kalojen monipuolinen ruokinta, altaan lämpötilan lasku ja virtauksen voimakkuuden nousu ilmeisesti vaikuttavat kutuhalukkuuteen. Kudun aikana kalat jahtaavat toisiaan tuntikausia, jonka jälkeen naaras munii yli 1000 kirkasta munaa, joiden halkaisija on hieman yli 1 millin. Munat kuoriutuvat 3 vuorokauden kuluttua. Poikaset alkavat uida parin päivän kuluttua kuoriutumisestaan, kun ne ovat noin 6 millin pituisia. Poikasia hoidetaan kuten aikuisiakin, ja aikaa myöten nekin kasvavat komeiksi ja mielenkiintoisiksi puikkokaloiksi, kuten vanhempansa. Tervetuloa akvaariolinnaan kuulemaan lisää!